Katoitteko se elokuva? Subilla tuli. Subilla, joo. Joo, en mä... Se oli vaan. Joo. Hei muuten, mulla on tänään bileet, niin tuuttehan te sinne. Joo, totta kai. Joo. Kesä tulee. Ihan kaikki. Nice. Eihän teillä ole ketään kotona. Ei oo. No siistiä. Joo. Nähdään siellä. Jep. Joni, sulla ei koe mennyt taaskaan kauhean hyvin. Onko joku huonosti? No, mulla on ollut tässä vähän huono olo viime aikoina. Aluksi tutustumisharjoituksena haastattelu ruudukko. Muistakaa, että jokaiselta pitää saada ainakin yksi myönteinen vastaus. Onks kenenkään lempiveli keltainen? Ei, en mä tykkää. Kirjoittaako joku runoja? Hei, mä kirjoitan. Juot sä kahvia? Joo. Okei, mä laitan sut siihen sit. Kuka teistä asuu maalla? Mä ainakin asun. Eikö kukaan kirjoja? Muistattehan, että jokaisen nimen tulee olla ainakin yhdessä ruudussa. Osaatko sä leipoa pullaa? Oon mä joskus osannut. Haluatko sä kysyä multa jotakin? No, onko sulla mitään lemmikkejä? Ei. Mut mä oon aina halunnut koiranpennu. Terve, pelaat sä sähly? Oon mä joskus kokeillut, mutta en mä oikeastaan. Pelaat sä? Joo, kyllä. Hei Joni, tuu vaan tänne.